Mitkä puikot hän vetää siinä? Maalin eteen haara, ei saa kiekkoa. Pesonen pyyhkäisee pölyt kertaalleen ja sitten lähtee rystypuolen komea nosto. Siinä puolustaja Larseni niin varmaan tarvii reiluttaa, missä päin on vaihtoaitio, että aika lähellä varmaan noin, että Per Bäckman pistää Nilsenin maaliin ja ottaa Andersenin pois. Nyt maalivahdille ei anneta kyllä minkäänlaisia apuja. Uudestaan Pompo, virtakiekko loistavasti Nikulinille, Nikulin pelaa vielä Markkinille ja tyhjä maali. Nyt hän ai, venäläistä taidetta.